Tja! Älä putoa automaatioon. Pyhitään näyttö vähän. Noin. Ei häiritte niin paljon. Ihmiset, älkää pudotko automaatioon. Mitäs toi sitten tarkoittaa? No. Automaatio on käytännössä sitä, että sä opit jonkun tavan, sisäistät sen ja alat toteuttaa sitä tiedostamattasi myöskin. Se on vähän niinku unta. Parhaiten se ehkä ilmenee monessa asiassa, mutta se ilmenee liikkeissä, miten me liikutaan. Palataan siihen kohta. Myöskin sosiaalisesti hyvin vahvasti automaatio on läsnä, koska meillä on oma sosiaalisina eläiminä tietty sosiaalinen rakennelma, kudelma, koostuu tavoista, siitä miten me käyttäydytään muiden ihmisten seurassa, ja se kuvastaa puolestaan meidän sisäistä toimintaa. Ootko huomannut esimerkiksi, miten sä tulet johonkin tilaan, niin sun pitää olla tietoinen ihan siitä, että miten sä käytät sun silmiäsi, koska ihmiset pistää merkille. Jos sä katsot tosi syvälle, niin sillä on eri merkitys kuin se, että jos sä tuut vähän silleen vältellen sinne. Ja kaikki siltä väliltä. Miten pitkään sä katsot mihinkäkin. Tää on sitä sosiaalista kudelmaa, rakennelmaa, mikä puolestaan ohjaa meitä omaksumaan tietyn automaation. Jos joku tulee yhtäkkiä tuolta puskasta vastaan ja sanoo terve, niin aika nopeasti meilläkin tulee automaattinen vastaus, että moro tai terve. Usein se on sama sanoma. Mulle tossa menisin kaatua. Kassalla yksi maanantaipäivä. Kassaneiti toivotti hyvää viikonloppua siinä toimituksen jälkeen siinä, ja totesin sitten vaan, että tänään on muuten maanantai. En edes tiedostanut sitä, että ollut varmaan pitkät vuorot viikonloppuna ja jäänyt sitten helposti se sama luuppi, mitä on monta kertaa toistanut siinä. En kyllä yhtään syytä, enkä ihmettele siitä vähemmästäkin tarttuu automaatiot mukaan. Okei, joo. Aika hämäisesti vielä tähän mennessä katsottu tätä aihetta. Automaatio. Jokin sellainen toimintatapa, mitä sä tiedostamatta teet. Ja siitä on nyt tosiaan on hyötyä, että me aletaan tehdä tiedostamatta asioita. Meillä vapautuu kapasiteettia muuhunkin. Mutta näitä olisi hyvä vähän ravistella ja rikkoa välissä, koska automaatio mahdollistaa sen, että me käytännössä kävellään unissamme elämämme läpi. Kun me automatisoidaan kaikki oma toimintamme. Niin jotain mielekästä olisi hyvä saada siihen tilalle. Automaatio liikkeessä. Jos nyt mietitään. Kaikki tietää semmosen animaation kävelevästä ihmisestä. Ei mikään tietty, vaan siis yleisesti ottaen, jos sulla on vaan 2 freimiä. Sulla on askel toisinpäin ja toisinpäin. Ja ne 2 menee sillä tik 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 tik. 2 kuvaa, jotka vaihtelee. Käytännössä hyvin karkea animaatio kävelystä. Tämä mielikuva. Sitä voidaan soveltaa meihin itseemme. Kävely on vain yksi esimerkki. Voidaan miettiä, että meillä mielessämme on käytännössä tämmönen niin kuin snapshotti siitä, että miltä tuntuu askeltaa toinen jalka edellä. Se on tietty asento, tietty kohta. Ja sitten vastaavasti, miten tuntuu taas se toinen askel. 2 kohtaa.
Tää on nyt karkea havainnollistus. Otetaan muitakin esimerkkejä. Ja kun me kävellään, automatisoidaan meidän kävelyä, joka on todella hyödyllistä, niin me saatetaan vaan kiinnittää näihin kahteen kohtaan huomiota enemmän tietoisesti. Ja sitten loppu on vähän niinku sitä vähän siirtymätilaa, johon ei niin paljon kiinnitetä huomiota. Eli se liike ei ole sulavaa, me olla tietoisia siitä koko liikkeestä, joka pienestä nyanssista, vaan enemmänkin pelkästään 1, 2, 1, 2 kahdesta eri kohdasta. Toinen voisi olla, mikä itsellä osui joskus, jonka tiedostin, oli ihan siis hanskan riisuminen. Oli hanska kädessä, toinen käsi varattu ja otin sen suuhun sen hanskan ja sitten mä lähdin vetää. No, se lähti kerran irti, en saanutkaan sitä otetta toisen kerran. Ja mä vaan käytännössä mekaanisesti koitin luupata, kunnes mä sain sen hanskan, olisin saanut sen hanskan irti, mutta mä sanoin, että mitä hittoa mä oikein teen tässä näin. Totesin, että mä voin ottaa sen ihan nätisti vähän ja hitaasti, vetää sen käden pois, tunnustele joka kohtaa sitä liikkeestä. Sen sijaan mulla oli se automaatio, että mä yritin päästä jo siihen kohtaan liikettä, missä mulla on hanska kädestä pois, jos käy järkeen. Eli meillä on joku mielikuva, että tähän minä pyrin. Ja me ei tunnustella sitä liikettä matkalla siihen, vaan me pyritään vaan mekaanisesti suoraan siihen tiettyyn kohtaan liikettä. Joku kengän pukeminen voisi olla myös hyvä esimerkki. Me koitetaan vetää sitä kenkää jalkaa ja se, mihin me pyritään, on se, että meillä on se, me tunnetaan, että se jalka on siellä kengässä. Muitakin esimerkkejä varmasti riisumiseen ja pukemiseen liittyen, mutta ehkä saatte ideasta kiinni. Samaan malliin toi sama kokonaisuus heijastuu vähän laajemmallekin alueelle. Esimerkiksi kun me halutaan mukavuutta meidän elämässämme. Meillä saattaa olla joku tietty, sanotaanko nyt vaikka, että on perjantai-päivä, tullaan töistä kotiin, meillä on hommattuna joku pari bisseä ja vähän sipsejä ja halutaan päästä sinne sohvalle ja laittaa se töllö päälle sieltä ja jotakin hömppää tulemaan ja meillä on sitten siinä mukava olla, meillä on se bisse ja meillä on ne juustonaksut siinä ja ai että. Ja me pyritään siihen, meillä on hirmu kiire päästä siihen ja sitten kun me vihdoin päästään siihen, niin sitten me tunnustellaan, että onko tässä nyt hyvä, onko tämä se mitä mä muistelinkin. Ja se on se niinku vertailupohja. Usein noista tuollaisista tilanteista meillä saattaa olla joku muisto, joku lohduttava muisto, että joskus on ollut todella miellyttäviä hetkiä olla vaan sohvalla ja on ne tietyt herkut mukana. Ja siihen sitten pyritään uudelleen. Se voi olla päihteiden kanssa tai tiettyjen henkilöiden kanssa. Tehdään jotain, mennään johonkin tiettyyn paikkaan ja verrataan, että onko tämä nyt yhtä hyvä kuin silloin ekalla kerralla, kun tehtiin tätä. Mikä ikinä se sitten onkaan se aktiviteetti. Tässäkin toivottavasti saatte ajatuksesta kiinni. Eli meillä on snapshotteja tietyistä tilanteista ja hetkistä, joihin me halutaan palata takaisin. Ja se osittain estää meitä olemasta läsnä myöskin ja arvostamasta tilannetta uutena tilanteena, erilaisena tilanteena, jos me jäädään liikaa kiinni siihen, mitä on joskus ollut. Tulee tiedostaa se, että asiat muuttuu, me kasvetaan, arvostetaan joka hetkeä sellaisena kuin se on. Siinä kun me jäädään kiinni
fiksoidutaan johonkin tiettyyn, että näin se pitää olla, niin me saatetaan myös missata jotain paljon hienompaa. Siinä mielessä automaatio ja tällaiset mielen snapshotit vähän toimii meitä vastaan. Ja nämä on niitä mielen toimintamalleja, joista meidän on syytä olla tietoisia. Muistaa aina palata kiitollisuuteen, olla läsnä hetkessä. Hyväksyä hetket sellaisina kuin ne on. Ei tyytyä, mutta hyväksyä. No mikä on ihme sitten? Voidaan hyväksyä, että asiassa on parantamisen varaa ja tehdä se mitä voidaan. Tyytyminen puolestaan on sitä, että ei tehdä mitään. Ollaan vaan sillä, että joo, tää nyt on sitä mitä on. Nyt lähtee taas tangentille. Automaatiosta lisää. Ehkä se pointti on se, että meidän tulisi rikkoa meidän tapoja pysyäksemme hereillä. Hereillä tarkoittaa tietoisina siitä meidän omasta voimasta, meidän omasta vallasta omaan elämäämme. Tietoisina luojana ja rakentajina, oman elämämme arkkitehteinä ja seppinä. Totutut tavat ja kaavat pitää meidät helposti paikallaan. Jos me halutaan kehitystä ja muuttua sen sijaan, että me tyydytään asioihin, niin silloin meidän tulee rikkoa niitä totuttuja tapoja. Ja se vaatii vähän työtä. Se vaatii sitä, että me tietoisesti tehdään asioita uudella tavalla. Valitaan vaikka uusi reitti töihin tai minne ikinä mennäänkään. Mennään vähän uusia polkuja pitkin. Ei mennä polkuja pitkin, mennään mettässä. Offroadia. Ja mennään sitä jotenkin uudella tavalla. Mennään vaikka takaperin hetken aikaa. Tai sivuttaen. Pestään hampaamme vasurilla tai oikealla, riippuen siis kumpi kätinen olet. Eri kädellä mitä yleensä. Kaikkia tommosia pieniä juttuja. Se edesauttaa meidän aivojen plastisuutta, muovautuvuutta. Pitää meidän mielen joustavana, avoimena, virkeänä. Me kaivataan uusia ärsykkeitä myöskin. Jos ei niitä ole, niin me nukahdetaan. Jos me nukutaan, niin meitä on helppo manipuloida ja hyväksikäyttää. Me ei olla silloin ohjaksissa meidän elämässä. Vaan me ollaan vähän niinku tuulen vietävänä, tuuliajolla niin sanotusti. Ja se tietoisena pysyminen, se vaatii myöskin energiaa. Se on ihan ok välillä ottaa vähän torkkuja. Ollaan armeliaita itseämme kohtaan ja toisiamme kohtaan myöskin. Kaikki tässä opitaan koko ajan. Mutta sen lisäksi, että me rikotaan vähän tietoisesti omaa automaatiota, voidaan tehdä sitä myös toisille. Varsinkin jos me julkisella paikalla käyttäydytään jotenkin pikkusen poikkeavasti. Saattaa herättää ihmisiä pikkusen omaan elämäänsä. Esimerkiksi ihan se, että tää on tosi kerettiläisesti sanottu, mutta ihan se, että hymyilet tuntemattomalle. Se on pieni teko sulta, mutta se voi merkata todella paljon toiselle. Ja se on usein semmonen, saat hymyn joltakulta tuntemattomalta. Mulla ainakin itselläni
se piristää paljon ja se vähän herättää jotenkin sillä lailla, että hei, ei tää elämä niin synkkää olekaan. Ehkä tässä on toivoa. Pieniä juttuja. Pidetään itsemme hereillä ja toisemme hereillä. Hyvä. Älä putoa automaatioon. Ja jos putoat, kiipeät takas ylös.